No niin, hyvää päivää mun katsojat. Tänään tällä kertaa totuus etsivä ajatteli kertoa teille taas vähän huonoista tavoista. Ja tää tapa on myös hyvin yleinen, eli veikkaaminen ja kaikki muukin uhka, pelaaminen ja tosi vitun asia on se, että jumalauta, nää on jumavitulauta bisneksiä, nää saatanan kasinot ja muut, et sä tuu ikinä saamaan sieltä enempää rahaa takasi, kun mitä sä pistät siihen vittu sisälle. Eihän ne muuten vittu voittais. Ja kaikki se vitu jännitys, mitä siitä tulee, niin sä voit saada sen ihan kaiken saman jännityksen, vaikka vittu ryhtymällä vittu musiikkiartistiksi ja hyppäämällä siihen vittu stakelle ja alkaa soittaa metallia tai jotain muuta vittu sellaista. Ja sä haluut vittu jännitystä elämääs, niin saatana, keksi jotain parempaa, tää on ihan suolesta. Tääkin helvetti taapa, mut on niin vituileinen, kun on niin helppoa nykyään, ei jumalauta saatana. Nääkin vitu yritykset pitäis kieltää lailla.